Tänään on 19. elokuuta 2015. Haastattelin Juha Piukkulaa, kirjastoalan moniosaajaa. Työurasi erityisesti kirjastoalalla ja kirjastoasioiden parissa on pitkä ja erittäin monipuolinen. Kerro sitä lyhyesti. No lyhyesti. Ensimmäisen kerran sain palkkaa kirjastosta, kun äiteeni VS-kirjastoa moniossa niin komensi mut vahtimaan Kemin kaupunginkirjaston lehtilukusarjan sairaustapauksen vuoksi. Ja se kesäsuuntaan vuonna 1976. Äiti sanoi, että tiedetään se jos se, mistä sinne pannaan valot päälle. Ja kirjanpito oli siihen aikaan tukkimiehen kirjanpito sinikantiseen ruutuvihkoon. Vedin 21 viivaa. Kukaan ei pysty yhtään mitään. Eli 21 kävijää oli. Kolme tuli päästä samutin valta. Pisti joka tukkoon. Sitten seuraavan kerran olin kirjastohommissa 78 lokakuussa. Minua tultiin hakemaan Ainolan puistosta Oulun Ainolassa oli siihen aikaan vanha pääkirjasto. Ja opiskelin historiaa. Ja tiedettiin, että mihin aikaan on tullut Ennolta. Niin sieltä poimittiin iltavuoron järjestelmäapulaiseksi. Ja sitten mä sen talvikauden olin kirjastossa järjestelmäapulaisena. Seuraavana kesänä sitten pyrin ja pääsin Tampereelle lukemaan kirjastotiedettä informatiikkaa, jota siihen aikaan oli varsin vaikea päästä lukemaan. 6,5 hakijaa ja 30 otettiin. No sitten olin erinäisiä pätkiä Oulun kaupunginkirjastossa omissa. Milloin kesäisin, milloin joulun aikoihin. Viimeisen kerran vuonna 1987. Eli se on oikeastaan ollut ennen tätä nykyistä tehtävää sellainen periodi, jolloin olen ollut enemmän asiakaspalvelutehtävissä. Et sen jälkeen se työtehtävät ovat olleet minun tutkijan hommaa, jota hoidin pari vuotta, milloin sitten tietojärjestelmän suunnittelijahommaa, jota tein tieteellisesti kirjaston ATK-yksikössä 90-luvun alussa 3 vuotta. Ja sitten kirjastoalan täydennyskoulutuksesta vastasin osaltani Tampereen yliopiston täydennyskoulutuskeskuksessa 1994-2008. Tuolloin vaihdoin sitten kansallisen audio-osaarallisen arkistoon, jonne oli perustettu radio- ja tv-arkisto. Ja siellä taas jäljellä oli tietojärjestelmän suunnittelijan hommissa.